Olen pelannut 14 vuotta pesäpalloa ja koenkin, että paras lapsuuden muistoni liittyy niihin hetkiin, kun isäni kanssa aina harjoittelimme ennen peliä kotipihallamme. Paras kautta tärkein lahja ei ole esine eikä tavara, vaan koen, että paras saamani lahja on vanhemmiltani ja perheeltäni saama tuki ja kaikki kannustus, minkä olen elämäni aikana heiltä saanut. Kolme asiaa, jota minusta ei vielä tiedetä, on ensimmäinen, että minulla on kotona Diiva-niminen kissa, joka on hyvin nimensä veroinen. Toiseksi, olen ollut monta kesää töissä autoliikkeessä ja olenkin tottunut hyvin tekemään kovaakin työtä. Kolmanneksi haluaisin kertoa, että mottoni on Love like you will never get hurt ja se löytyykin tatuoituna minun ihostani.